sunnuntai, lähdettä hakemaan lapset mummolasta ja sielläpä se on kamerateline ja tiukasti on kiinni. Tuolla se pyssy. Sitähän minä kysyn siellä yhteisen osiossa YouTubessa, että tein semmoisen kysely, että paljonko minä siinä 12 tunnissa tulee juoksemaan. Tai arviota. Sitten minä, joka tietää tarkan tuloksen, niin minä arvoin jonkun sille henkilölle jonkun tuotepalakin. Onko sinne jotta pottukoratuotteita ja muuta kalahommia, vehkitä vai mitä. En tiedä vielä, mutta jotain kuitenkin. Tällaista veikkastahan sillä oli. 100 kilometriä, saat jopa 130. Sanotaan näin, että 145 kilometriä on Suomen ennätys. Mutta valmentajat laittoi mulle tavoitteeseen, sanoi, että pitää olla joku tavoite, niin 100 kilometriä on tavoite, mitä lähdetään hakemaan. Se 100 kilometriä on realistinen vielä. Se on semmoista 8 minuutin suunnilleen kilometrivauhtia, mutta se pitää toki juosta 12 tuntia. Jotkuthan välillä kysynyt minulta, että kannattaako tubettaja suojata? No ei vittu missään nimessä. Tubettajana oleminen on ihan persistä. Ihan persistä, että no kalahomman saa sitten, tuo kalastushomman niin saa työkseen tehdä sitä, niin se on semmonen plussa, mutta muuten tämmönen tubetus, niin se on kyllä ihan persistä, että en suosittele kellekään. En yhtä kellekään, että kannattaa touhuta ihan muita hommia. Ei kannata sitä tubetushommaa, ei kannata kyllä, että sillä ruppee leipänsä tekemään, että on kyllä niin persistä, että Tubettaminen on ihan persistä, ihan persereijästä. Sanotaan nyt suoraan, niin ihan persi. Ihan niinku syvimmästä persereijästä on kyllä olla tubetta. Nythän on wunderbaumit, on niinku wunderbaumit aika ohi, niin minä on tämmösiä, nyt on tullut tämmösiä männiukkoja, nyt tämmösiä ukkoja. Tuossa on vaniljan hajuinen männiukko, tuossa on buklekumi, tuossa sitten roikkuu tommonen nykar männiukko. Ja pitää tämmösiä, minä on ruvunut kerneemään tämmösiä männiukkoja. Männiukkoja, no Männi on näihin nimiin. Tuommoisia ukkoja. Tää tehdään männiukkojen kerrakseen Suomen ennätys. Voi sanoa, että no meikäläisellepä on 500 tuommoista männiukkoja, että onko sulla? Että jolla on jotta, mutta meikäläisellä se on 500 männiukko. Tästä sitä on kuule muutaman kerran tullut perrutettu. Trailerin kanssa melkeinpä joka päivä tästä arkipäiväni. Joka arkipäiväni tästä hurrautetaan Trailerin kanssa perrutto. Nyt ei ole tuo emäjänä rysleri tuossa, kun emäntä on käymässä hevostallilla. Mutta eihän se nyt paljon pysty ennen ratsastelemaan, kun alkaa viimeisillään olla raskana tuossa sitten. Niin viimeisillään tosiaan raskana, että marraskuussa sitten ampassoo vaivakki pullan pihalle uunista. Ja yksi poika tulloo tuossa lisseen sitten. Tuosta esimerkiksi takapenkiltä löytyy, tuolta löytyy yksi poika ja toinen poika siellä. Että sieltä löytyy Eliami poika sieltä ja sieltä löytyy Emi. Eliami näyttäjältä peokalota ja ormi ja sieltä löytyy Emi poika. Näettekö Emikki? Joo, mullahan jossain videossa kysyy, että joku, että onko minä ottanut niinku videoihin tekkonin PT-vataasesta. Mallia, niin minä mietin, että mikä vitun PT-vatainen. Kun minä olen sen PT-vatainen, niin se on niin kuin joka paikassa kuulunut, niin minä ihmettelin, että mikä helvetti se on. Niin, minähän kävin kahtomassa, niin sehän on podaari. Podaari ja meillähän on niin kuin yö ja päivä ero, että meikäläinen on pitkän matkan juoksija ja vatainen on podaari. Ja video editoinnissakin, niin siinähän on kanssa eihän mitään sammoa, että vatainenhan tekee niin nopeita leikkauksia, niin tuntuu leikkomaan niin nopeasti videota, että noppemmin kuin meikäläinen parhaimpina hetkinä vaimoa jynssee kannikka, niin nopeita leikkauksia tekee vatainen. Että ei kyllä ole mitään yhteensä, mutta kenenkäs kanssa se vatainen teki tuli mieleen, niin kenenkäs kanssa se teki se yhteen? Mikä se on nyt se jätkä, se Lindemannin kaveri?
Nehän oli tehnyt video, sehän oli salilla käynyt sen Vataasen kanssa, niin minä voisin haastaa itseäni Vataasen. Minä voisin tällä videolla haastaa Vataasen, niin juoksemaan minun kanssa 10 kilometriä. Tuostahan ei tule ollut tuosta, mikä se nyt oli tämä. Mikä se on nyt se voimavies? Syömä. Pynnönestä ei ollut juoksijas. Pynnönen ei ottanut minun juoksuhaastetta vastaan, kun minä sitä voitaisiin juosta. Niin ei ottanut, kun podarit pelekkii niin paljon sitä lihasmassa menettämistä, mutta Vataasen voisi haastoni. Niin minä luppoon sitten kansan, niin Vataasen kanssa käyvä salilla ja nostan muuten 100 varmasti enemmän penkistä kuin se Lindemannin kaveri, mikä se on se jätkä. Jaakko Parkkalihan se oli. Niin minä päivänä tahan nostan, jos Vataanen juoksee minun kanssa 10 kilometriä, niin sitten tehdään Vataasen kanssa, voi tehdä salivideon, niin minä päivänä tahan nostan kyllä enemmän kuin Jaakko Parkkali penkistä, että Parkkali nosti 50 kiloa, kun se sai. 50 kiloa, kun se sai just, niin minä painan itse sen 64 kiloa suunnilleen, niin minä nostan vähintään sen oman painon kyllä. Mutta sitä kun on kaikki ohjelmat tullut, sarjoja tehdä vaikka kertaa, niin on myyntineuvottelijoita ja on vaikka mitään, niin minä voisin tehdä semmoisen ohjelman kuin pilluneuvottelija. Semmoisen ohjelman minä voisin tehdä. Asiakkaalle ehtisi tussua ja alussa tehdä semmonen niinku alakukysely, ruutupaperi, siinä olisi niinku käytä se alakukartoitus läpi, että minkälaista tussua, posliinikarvane etu, takapillu, mitäs muita, etu, takapillu, ja kaikkea muita niinku yksityiskohtaisia, blondi, punatukka, että ensin se alakukartoitus ja sitten minä lähtisin ehtimään semmoista tälle asiakkaalle semmoista sopivata naista, joka nämä kriteerit täyttää ja näin. Suomen pilluneuvottelija. Se ei ole Suomen huutokauppakeisari, vaan se on Suomen pilluneuvottelija. Hölökyn kölökyn ja eiku uutta. Siitä se aina jakso tulisi ja olisi se mukava. Mukava homma, kun tulisi telekkarista kunnon ohjelmia. Ohjelmia kämittää huutokauppakeisaria, samoja vitun nuomoja vuodesta toiseen, jetrot ja kumppanit, niin tulisi kerrankin kunnon ohjelma. Pottukoira, Suomen pilluneuvottelija ja näin. Tämä kaveri vieläkin. Jokuhan sanoi, että aijako tämmönen siili yli, no ei varmaan aja. Otetaanpa tuo lelu tuosta, katsokaa mitä tapahtuu. Aha. Noin tapahtuu, jos siinä on siili. Niin tämä kun tökkee siihen, niin kun tuo niättä, niin heti kun se osuu johonkin kohteeseen, niin se pysähtyy. Elikkä se ei aja minkään siili yli. Minä palataan jalaan tuo. Nui. Ei aja siili yli. Nyt se ajas, jos se ajaa siili yli, niin se ajas kyllä minun jalani yli. Elikkä ei aja leikkuri siilien yli. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelin.